kyllä nyt on kylmää. Tää on 2 viikkoa ainakin jäähtynyt meillä tuolla jääkaapissa. Meiltä nimittäin toivottiin tästä Jaffan mustikkaliimsasta testiä. Ja se semmonen sitten heti tietysti ostettiin, kun kommentti luettiin, mutta niin se vaan on siellä jääkaapissa lymyily, eikä olla päästy testailemaan. Joo, ja kun tätä ei saanut pikkupullossakaan edes, niin... Joo, täytyy ostaa isoja, jos se on pahaa, niin sitten kuka tuon lopun juo. Mutta tässä on ilmeisesti kippis 100-vuotiaalle Suomelle, ja mustikkaahan tässä on käytetty, ihan aitoa mustikkaa. Joo. Niin siinä mainostettiin. Ravintoarvot. Mikäs meillä on testaus? Astiana pilkistelee siellä joku makkara. Se on makkara. Mitä se siinä osoittelee? Burger time. Ihan just mun muki. Siinä on kokki. Kokki. Joo. Peter Pepper. Joo, sinä sait sen lahjaksi. Joo, todella komea. Onko joku pelannut Burger Timea? Kommentoikaa. Paras peli ikinä. No niin, katsotaan sitten. Se on tuollaista enemmänkin punaista kuin sinistä. No, tää on tästä mustikkakeiton väristä. Mm-hmm. Joo, eihän ne mustikat sinisiä sisältä ole. Niin, eihän ne ole. Ehehe. Maistatko ensin siitä? Minä maistan ensin. Mitä nyt? Yritän laittaa jotain kuvaan, ettei ole tyhjä pöytä. Jaa. Mä olisin voinut kuvailla, että mustikkamuki lähestyy huuliasi ja hän ottaa pienen sippauksen siitä ja haistaa ja... Onpas nyt hämmentävän makusta. Onko? On. Mä en oikein osaa sanoa. Se maistuu mustikalla, mutta ei maistu mustikalle. Se maistuu mustikkakeitolla, mutta ei kuitenkaan maistu. Se on hyvin laihaa mustikkakeittoa, johon on laitettu pikkasen hiilihappoa ja tää on semmonen... Ja sen... kilosokeria. Joo. Sen tyyppinen juoma, että se hiilihappo katoaa tästä liimasesta tosi äkkiä, tosi hapiaa. Mutta kyllä tämän yhden pullon juo, mutta me te tuliko tästä nyt mitään meidän suosikkia no kuitenkaan? Ei. No mä en nyt muutenkaan, kun se on kerran sokeri, niin itse asiassa tämä voisi toimia laittinakin. Joo, itse asiassa voisi. Tämä on semmoinen, siinä on semmoinen jännä imelä sivumaku, joka voisi jopa peittää sen. Se aspartaamin sivumaku voisi ehkä jopa semmoinen kylmä maku, niin sulautua tuohon imelään sivumakuun aika hyvin. Joo. Arvosanaa. Mä en nyt oikein lämmennyt. Mä sanoisin 3/5. 2/5. Mut hyvästä yrityksestä ja ideasta niin 0.5 pistettä lisää. No mä voisin sanoa sen 2.5, mut sit niinku sokerista miinustan, että 2. Okei. Okay. Mutta kyllä me tämä pullo tästä loppuun juodaan, niin ei tämä paha ollut kuitenkaan. Joo, se on ainakin. Limsa on aina limsaa kuitenkin. Mm, niinpä. Jes. Maistakaa, jos kiinnostaa. Joo. Moi moi. Moi moi.